Moi, mä oon Elina, MEMS-anturisuunnittelija Muratalta. Murata suunnittelee tällaisia mikrosähkömekaanisia antureita erilaisiin kiihtyvyyden, paineen, kulmanopeuden mittaukseen. Muistaakseni noin 90% sydämen tahdistimista maailmassa sisältää meidän anturin. Mun työ on semmoista itsenäistä, jokapäiväistä ongelmanratkaisua ja mun mielestä aika luovaa työtä, että sitä ei ehkä moni ajattele niin kuin tämmöisestä insinööriurasta. Mä teen töitä avokonttorissa, mutta myös laboratoriossa. Meillä on oma tuotantolaitos täällä Vantaalla, mikä on niin kuin aika harvinaista Suomessa, että elektroniikkaa valmistetaan kotimaassa. Mun työssä mua innostaa jokapäiväiset ongelmat ja niiden ratkaiseminen. Ja parasta on, kun jonkun oudon ilmiön pystyy jollain teorialla selittämään ja sitten vielä mittauksilla todentamaan. Meillä on täällä sellainen avoin työympäristö, missä jaetaan osaamista ja kaikki haluaa yhdessä päästä siihen parhaaseen mahdolliseen lopputulokseen, että meidän anturit olisi niitä parhaita ja laadukkaimpia MEMS-antureita maailmassa.